Reikki. Tehdään sivulle sama. Astutaan sivulle, jousto, aksia yhteen, toiselle puolelle. Se saadaan tehokkaasti lihakset toimimaan. Tämä on hyvä liike tehdä kotona. No niin, tuosta nyt alas. Rauhallisen tahtiin, mutta samaan tahtiin. Niin. Lihakset ja rankaa. Laitetaan toista kättä mattua. Nyt lähdetään kiertämään kahdella askeella. Pitää käännyttää tasapainoa. Tämä aloittaa, kun hiukan joustaa polvista. Tämä näyttää hyvän tasapainon. Eli kävellessä, kun te menette, niin ajatakaa sitä, että te pitää tukipintaa pikkusen laajentaa. Ei kävellä niin kuin olisi missäkin tuossa vannekin sun muuta. Silloin tää horjuu ja varmaan kaatuu itse kukin. Pikkusen normaalia leveämmä jalat ja ette vie sitä tuohon toisen eteen, vaan täältä kauempaa. Ja ikään kuin sillä olisi tosiaan peilikiinteisiä siellä alla. Toki ryhti voidaan säilyttää siitä huolimatta hyvänä. Siinä lähdettiin istua kyykkyyn ja ylhäältä ja sitten uutena otetaan tänään se, että kävellessä kautta. Päätä varilla ja ranteita varilla, että ei ne ota vastaan eikä pää käy mattoon. Pehmeästi, ei kolaaha eikä pääkään. Myöskin se toinen kylki. Tämä on tuonne heti. Joo. Se saippua siihen. Koko jalka silloin tekee työtä sen iskun varmistamiseksi. Sä saat hyvin taas kuvailla sitä saippua, ikään kuin astutaan sen päälle, se luiskahtaa tuonne. Että se askeleen pettävän, niin muistakaa heti, että lähelle kantapäät ja takapuoli, ei kättä vastaan leukarintaan kiinni ja antaa keinottaa. No niin. Sitten sitä ei tiedä kummalle puolelle se pettää, onko se vasen jalka vai oikea jalka. Niin. Jaatuminen taakse. Noin. Vaikka se jalat, niin silloin se keikka, ei mene kautta pääyltäisi. Niin, ne pää menisi tuohon. Niin. Joo. Ne pitää osata ne jalat sitten. Vastapaino jalkoilla. Astumaan ja menemään alas. Taakse. Tämä sillä tavalla vähän vauhdikkaammin tai taaksepäin. Että hyppäätte ilmaan ja putoatte alas. Kiitos. Kiitos.